Moi, mä oon Anni, voimaavideosta.fi perustaja. Ja tällä videolla mä näytän sulle ilmaisen videoeditointiohjelman, eli miten sä käytät CapCutin tietokoneversiota videoeditointiin. CapCut on helppokäyttöinen ohjelma, jolla sä voit koota sun erikseen kuvaamat pätkät yhteen pakettiin. Eikä haittaa, jos sulla ei ole editointikokemusta entuudestaan, tää on tosi helppokäyttöinen ja intuitiivinen ohjelma. Kannattaa katsoa video loppuun, jos haluat mun maksuttoman avun, jolla saat helpotettua videoiden aikaansaamista. Mutta mennäänpä asiaan. Nyt Voimaavideosta editointituutori Sanna näyttää sulle ihan vaihe vaiheelta, miten sä saat editoitua sun videon valmiiksi. Moikka! Täällä on Voimaavideosta tuutori Sanna. Ja tällä videolla me katsotaan, miten voit käyttää CapCut-videoeditointiohjelmaa tietokoneella. Tämähän on hyvä ja ilmainen pieni ohjelma ja hyvin monipuolinen, ja siitä löytyy versiot tietokoneelle ja puhelimelle, joten niin kuin samantyyppisellä ohjelmalla pystyt siis tekemään niin kuin eri laitteilla. Ja tietenkin ne on hieman erilaisia ja puhelimella aina on hieman haastavampaa ja vähemmän ominaisuuksia, mutta kuitenkin enimmäkseen kaiken oleellisen pystyy puhelimellakin tekemään. Mutta katsotaan nyt se peruseditointi tässä tietokoneella. Ja tässä on nyt tämä aloitusnäkymä, jossa on projects, johon tulee projektit, eli videot, joita olet editoinut, niin löytyy sitten tästä ja tästä niihin voi sitten palata ja jatkaa niiden muokkausta, jos on tarpeen. Ja sitten on Create Project, josta tehdaan uusi projekti, kun aletaan tekemään uutta videota. Eli valitaan nyt se. Näin. Ja nyt avautui tämä varsinainen editointinäkymä. Ja sitten kun avaat ensimmäisen kerran tämän ohjelman, niin siinä tulee semmoinen pikkuinen tutoriaali, joka johdattaa läpi niin kuin muutamassa vaiheessa oleelliset toiminnot. Ja käydään ne nyt läpi tässä myös, mutta että katso ne sitten, kun käynnistät ohjelman, niin myös sitten se tutoriaali siinä. Ja ihan ensimmäinen tärkeä paikka on tämä import-kohta, johon ladataan tietokoneelta sitten videot ja kuvat ja äänet. Ja siellä ne on vaan niin kuin tallessa, josta ne voi sitten ottaa käyttöön. Ja sitten täällä on aikajana, joka on paikka, jossa sitten muokataan varsinaisesti sitä lopullista videota. Ja sitten kun se on valmis se video, niin sitten exportista pääsee julkaisemaan sen tai tekemään sen lopullisen videon, jonka sitten voi julkaista. Ja täältä napista se löytyy, tai sitten täältä valikosta File ja Export, joka on sama juttu. Se katsotaan vielä sitten lopuksi. Ja nyt voidaan aloittaa tästä import-kohdasta. Eli tässä on nyt mulla sitten jo valmiina tämä hakemisto auki, jossa on muutama videopätkä. Ja jos sulla on ne jossain muualla tai useammassa paikassa, niin voit etsiä ne ja sitten käydä muutamaankin otteeseen tai montakin kertaa käydä hakemassa näitä, että niitä voi tosiaankin aina niin kuin monta kertaa ja editoinnin lomassakin käydä etsimässä, jos ei kaikkia heti tajunnut alussa ottaa. Ja tässä nyt Anni on tehnyt 3 juontopätkää ja sitten 3 somistekuvapätkää. Ja otetaan ne kaikki kerralla tästä mukaan. Näin. Ja nyt ne tuli tällä tavalla tähän ikkunaan. Ja klikataan tässä ulkopuolella, että ne ei ole kaikki aktiivisina. Eli muuten ne kaikki lähtee kerralla tänne aikajanalle ja sitä me ei nyt haluta, vaan me halutaan nyt yksi kerrallaan ne sinne ottaa. Ennen kuin jatketaan, niin pieni varoituksen sana siitä, missä videot sijaitsee sulla tietokoneella. Eli sitten kun sä oot tehnyt projektin CapCutilla ja laittanut sinne videoita, niin CapCut ei itse ole kopioinut niitä videoita mihinkään omaan talteensa, vaan se käyttää niitä sieltä, mistä ne löytyy koneelta ja mistä sä oot ne alun perin sinne niin kun laittanut sinne projektiin. Ja sitten jos teet niin, että menet siirtämään niitä videoita siellä koneen levyllä johonkin toiseen hakemistoon,
niin seuraavan kerran, kun menet sitten sinne avaamaan sitä projektia CapCutissa, jos haluat vaikka jatkaa editointia, niin se ei löydäkään niitä videoita. Ja ei hätä ole tämän näköinen, eli CapCut pystyy kyllä niin kuin ne palauttamaan, eli sitten katsotaan kohta, miten se tapahtuu, että miten se löytää ne niin kuin uudelleen. Mutta se on aina tietenkin ylimääräistä vaivaa, ja joskus voi vähän tulla semmoinen pieni tuskan hikikin, kun et enää oikein muista, että missä ihmeessä ne videot on, ja editointi sitten jämähtää siihen. Ja sen takia ihan tämmöisenä projektin hallinnallisenakin juttuna voi olla viisasta, että teet ihan niin kuin näille omille videoille niin oman hakemiston, jonkun hakemiston, jolla on, niin kuin, josta tunnistat ja tiedät, että nämä on nyt näitä omien videoprojektien niin kuin videotiedostoja. Ja sitten tietenkin jokaiselle omalle videoprojektille kannattaa tehdä myös oma alihakemisto, johon ne tulee, koska koska sitten ajan mittaan videoita voi kertyä tosi paljon, ja varsinkin niitä niin kuin pätkiä, joita sitten koostetaan niin kuin lopullisiksi pitemmiksi videoiksi, niin kannattaa tavallaan se ajatusmaailma heti virittää sillä tavalla, että alat laittaa videoita ja niitä kuvattuja pätkiä tosi järjestelmällisesti sinne koneelle. Ja tietenkin sitten tämä yleinen muistutus, että kannattaa myös ottaa varmuuskopioita. Eli kopioi johonkin toiseen muistitikulle tai johonkin pilvipalveluun tai johonkin ne semmoiset videot tai videopätkät, jotka oikeasti on tärkeitä ja joihin on tärkeää päästä myöhemmin palaamaan. Kokeillaanpa nyt käytännössä, mitä tapahtuu, jos siirretään nyt joku video pois sieltä alkuperäisestä paikasta. Eli mulla on tässä nyt auki tämä hakemisto. Mulla on tämmöinen joku tiedostot, projektit, CapCut, tutoriaali, tämmöinen hakemistopolku tässä. Ja tämä on Windowsilla, mutta tämä Macillä toimii vastaavalla tavalla myös hakemistopolut. Ja tämä on nyt se hakemisto, että mulla on jo niin kuin valmiina projekti, joka käyttää videoita tästä hakemistosta. Ja kopioidaanpa tästä, tai siirretään tästä vaikka tuosta juontopätkiä 1 ja 3, siirretään ne tuommoiseen toiseen hakemistoon, jonka jo olen valmiiksi tätä varten tänne tehnyt. Eli nyt se ei enää löydä näitä alkuperäisestä paikasta. Eli mennäänpä sitten tänne CapCutin puolelle ja aukastaan tuosta noin. Ja tadaa! Noin, nyt CapCut huomaa, että voi ei, kahta tiedostoa ei löydy, mitä tehdään. Ja sitten tästä voidaan valita, että tämmöinen kohta kuin Link Media, eli se avaa sitten uudelleen taas tämän niin kuin, tiedostovalintaikkunan, ja se nyt aukasi sen kivasti tähän sopivasti samaan hakemistoon kuin missä äsken oltiin. Ja nyt kun tiedetään, että ne olikin täällä toisessa hakemistossa toinen paikka videoille nimisessä paikassa, ja tästä valitaan sitten, tai tästä ei nyt sitten valita kuin yksi kerrallaan, eli yksi video kerrallaan, noin, sitten valitaan avaa, ja tässä itse asiassa ei valita sitä videota, vaan valitaan se hakemisto, ja nyt kun molemmat löytyi sieltä, niin nyt ei sitä toista erikseen tarvinnut enää hakea. Joten nyt homma taas pelittää ja voidaan jatkaa tekemistä ihan entiseen malliin. Otetaan nyt tästä ensimmäinen video, joka vedetään tuonne aikajanalle. Eli tästä vaan tartutaan siihen kiinni ja sitten tuossa on tuo paikka, johon se vedetään. Näin. Se meni siihen nätisti. Ja siitä tulee sitten tämmöinen kuvarimpsu tähän. Ja
sitten voidaan vetää siihen perään heti seuraava. Laitetaan tällä lailla tänne vähän minne sattuu. Niin hops, se hienosti tarttuukin kiinni siihen edelliseen. Joten tässä on tosi hyvä puoli se, että oletuksena heti kaikki nämä videopätkät tarttuu niin kuin joko tänne ihan alkuun tai sitten toisiinsa niin, että niiden väliin ei jää tyhjää. Eli sitten sun ei tarvitse huolehtia siitä, että miten ne niin kuin pysyy yhtenä pötkönä. Ja nyt sitten kun tämä toinen pätkä jatkuukin tänne pitkälle ulos ruudusta, sitä voi vierittää sitten tätä aikajanaa täältä alhaalta vierityspalkista. Mutta sitten tässä on myös tämmöinen ominaisuus, eli voi niin kuin zoomata sitä tai siis tätä aikajanaa. Eli jos haluaa nähdä kerralla sen koko jutun, niin voi laittaa tästä zoom out, niin se tiivistyy, pienenee. Nyt näkyy nämä molemmat pätkät kerralla. Ja tuosta sitten plussasta toiseen suuntaan menisi. Näin. Ja sitten myös pystyy tässä, niin kuin, mikä on nopeampi ja mitä varmaan kannattaa opetella käyttämään, niin on hiirenrullalla niin, että painat Windowsissa ainakin Control-näppäimen pohjaan ja sitten hiirenrullalla voit rullailla ylös ja alas, niin sitten se zoomaa tätä aikajanaa. Ja tästä myös näet sitten, että jos olet vaikka Mac-käyttäjä, niin vie vaan hiiri tähän miinuksen tai plussan päälle, niin se näyttää sen pikanäppäimen tässä. Ja nyt sitten otetaan tänne tämä kolmas juontopätkä vielä mukaan. Näin, se napsahti sinne kiinni kivasti. Ja nyt ne on tässä peräkkäin. No niin, sitten seuraavaksi katsotaanpas minkälainen tämä ensimmäinen pätkä on. Näin, nyt kun täällä on tämä kursori, tämä pitkä valkoinen viiva, se näyttää, että missä kohdassa siellä videota ollaan menossa. Ja nyt kun painetaan välilyöntiä, tai toinen vaihtoehto on painaa tästä tämän esikatselukuvan alta tätä tämmöistä play-nappia, niin moi, mä oon Anni. Tällä videolla kerron sulle koko totuuden. Noin, se oli nyt semmoinen pieni video ja siinä on alussa ja lopussa pikkusen ylimääräistä, joten aletaanpa trimmaamaan tästä, niin saadaan vähän napakampi tästä videosta. Elikkä tuossa Anni valmistautuu puhumaan, mutta tässä on vielä tämmöinen iloinen kuva, jossa se katsoo jo suoraan kameraan. Ja sitten kun tämä on nyt tässä valittuna ja tämä kursori on tässä, niin sitten voidaan viedä hiiri tänne vasempaan reunaan ja siihen tulee tuommoinen erilainen, tuo hiiren kohdistin muuttuu erinäköiseksi, jolloin voi niin kuin hiiren kanssa sitten tarttua siihen kohtaan, siihen reunaan ja alkaa sitä liikuttaa. Ja sitten kun se vie tuohon valkoisen pitkän viivakursorin kohdalle, niin se niin kuin napsahtaa kiinni siihen tämä pätkän reuna, jolloin se sitten katkeaa juuri siihen kohtaan, johon oli menty alun perin. Eli tosi hyvä. Ja nyt niin kuin ehkä huomasit, niin kun alusta nyt otettiin pätkä pois, niin sitten tämä ensimmäinen pätkä pomppasikin tuonne heti alkuun takaisin. Eli siihen ei jäänyt tyhjää vahingossa sinne alkuun. Ja sitten mikä mahtavinta, niin myös nämä toinen ja kolmas pätkä tiivistyi siihen mukaan perään. Eli se niin kuin on semmoinen junamainen, että jokainen vaunu seuraa toista. Ja nyt katsotaan tuo alku. Moi, mä oon Anni. Tällä videolla kerron sulle koko totuuden. Noin, niin nyt tuo alku oli parempi. Ei ole niin paljon tyhjää. Ja sitten tässä nyt Anni on puhunut. Ja alkaa tuossa sitten jo katsoa muualle ja laittaa tuota videota poikki. Niin sitten voidaan taas tarttua tuonne, niin kuin nyt tuossa tein, että tartuin tuohon taas tähän oikeaan reunaan. Nyt voisin kyllä etsiä sen hyvän kohdan tästä jo valmiiksi.
Katsotaanpas. Totuuden. Tuossa, joo, näin. Otetaan tuosta, kun Annin katse on vielä kivasti kameraan päin, niin tuohon. Noin, hyvä juttu. Ennen kuin jatketaan, niin katsotaan ihan lyhyesti muutama perustoiminto, joita tulet varmasti tarvitsemaan aika usein, kun editoit videoita. Eli niistä ensimmäisenä se, että miten näitä videopätkiä voi siirrellä. No, se on tosi helppoa. Nyt kun ne on tässä peräkkäin, ja täällä on nyt valittuna mikä tahansa, tai ei sen edes tarvitse olla valittuna, niin kun tartu siihen hiiren vasemmalla napilla näin, ja alat raahata sitä, niin se liikkuu täällä, ja sitten voit viedä sen tänne 2 videopätkän väliin, niin kun se on siinä riittävän lähellä sitä niiden rajakohtaa, niin sille tulee tänne tilaa, ja sitten kun päästät hiiren irti, niin plop, se tarttuu siihen väliin ja se niin kuin putoaa siihen. Ja nyt se on siinä ja niiden järjestys on nyt uusi. Ja tämä tosiaan toimii aina vain näille kokonaisille pätkille. Eli sitten jos pitää joku osa pätkästä vaan niin kuin siirtää, niin se pitää ensin jakaa kahtia. Ja sen voi tehdä näin, että viedäänpä vaikka hiiri tähän, että me halutaan nyt jostain syystä katkaista se video tästä ja siirtää toinen pätkä muualle. Niin täältä löytyy tämmöinen toiminto kuin split, painetaan sitä ja nyt se jakoo tämän videon tai tämän yhden pätkän kahtia. Ja nyt vaikka tätä jälkimmäistä pätkää voisi taas vapaasti täällä siirrellä ja se ensimmäinen osa jää tänne entiseen paikkaan. No niin, mutta okei, me ei halutakaan nyt tätä, vaan halutaan palata takaisin siihen alkuperäiseen juttuun, mikä olikin parempi. Joten silloin etsitään täältä toiminto undo. Ja tämä on ihan yleinen monissa ohjelmissa, melkein kaikissa, että peruutetaan viimeksi tehty toiminto. Ja sitä voi tehdä monta kertaa peräkkäin, eli katsotaanpa nyt. 1 kerta painetaan noin. Nyt se video hyppäsi takaisin, se leikattu pätkä. Toisen kerran painettiin, niin se meidän videopätkän jakaminen peruttiin ja sitten painetaanpa vielä 3. kerran noin, niin sitten se video palasi sinne, missä se alun perinkin oli. Eli nyt ollaan palattu siihen, missä oltiin ja ollaan taas tyytyväisiä. Mutta no okei, sitten huomataan, että no ei se nyt olekaan kiva tuo viimeinen pätkä, että otetaan se kokonaan pois. Niin täältä löytyy tämmöinen roskakorikuvake kuin delete, eli poista. Ja kun siitä painetaan, niin valittu pätkä katoaa. Ja jos se kuitenkin halutaan takaisin, niin sitten tästä taas undoota painamalla sen saa takaisin. Ja sitten tässä on myös tuolle undoolle niin kuin vastakkainen toiminta, joka on tässä ohjelmassa nimeltään reset. Ja se sitten menee niin kuin toiseen suuntaan, eli se äsken peruttu toiminto voidaan kuitenkin tehdä uudelleen painamalla tätä. Eli katsotaanpas, kun me äsken poistettiin tämä pätkä, mutta palautettiin se, niin sitten tämän pitäisi nyt poistaa se takaisin. Ja niin tapahtui. Eli nämä on nyt nämä kaikkein tärkeimmät perustoiminnot, eli palautetaan nyt vielä takaisin se 3. pätkä ja sitten voidaan taas näitä muokkailla ihan normaalisti tässä. Ja palataan vaikka tähän, että nyt haluttaisiin jatkaa editointia vaikka tästä kohdasta. Ja täällä on vielä muutamia lisätoimintoja, mutta ei käydä niitä tässä yhteydessä, ettei tule liian paljon vielä tämmöistä ylimääräistä tietoa, että ensin kannattaa vaan opetella nuo perustoiminnot, joita vielä nyt sitten ruvetaan sitten käymään vielä seuraavia asioita, jotka on nyt tässä oleellisia. Mutta että on hyvä tietää, että täällä on sitten tämmöisiä muitakin toimintoja, joita voit sitten joskus varmasti tulla tarvitsemaan. Ja palataan nyt jatkamaan sitä, mitä oltiin alun perin tekemässä. Ja sitten alkaa tämmöinen
kummallinen pätkä, jossa on vain jotain mattoa kuvattu, että mitäs ihmettä. No, tämä on myös tämmöinen pystyvideo, ja tässä nyt Annilla on ideana se, että tähän Anni on puhunut tässä, ja sitten tämän päälle laitetaan sitten niitä somistepätkiä, joten sen takia ei ole ollut niin väliä, että mitä kuvaa. Ja tietysti sitten niin kuin oikeasti aina kannattaa kaikki kuvata niin kuin samassa formaatissa, eli niin kuin tässä on tarkoitus tehdä vaakavideo, niin sitten tämä niin kuin ei toimi, jos siinä olisi tämmöinen pystyvideo keskellä välissä. Mutta se ei nyt tässä haittaa, kun siihen tulee ne somistepätkät päälle. Ja myös se, että miksi Anni on kuvannut tämän tällä lailla, että miksi ei ole vaan niin kuin nauhoittanut erikseen ääntä jollain muulla sovelluksella, niin se on sen takia tehty, että siitä tulee tasalaatuinen siitä äänestä. Eli kun se on kuvattu samalla kerralla, samassa paikassa, samalla välineellä, niin se kuulostaa samanlaiselta. Että se kannattaa uskoa, että jos kuvaat vaikka eri päivänä ja vähän eri paikassa ja vähän eri laitteella, niin se kuulostaa aivan varmasti aivan erilaiselta. Ja silloin niin kun se videon katsoja huomaa sen eron ja se vähän niin kuin on semmoinen töksähtävä, että mitäs nyt tapahtui. Eli siksi nämä tämmöiset pelkät puhepätkätkin voi kuitenkin niin kuin kuvata. Ja katsotaanpas nyt, mistä tämä alkaa, että onko tässä tyhjää tässä alussa ennen puhetta. Mä asun sisätiloissa ja sisustuksen pääteemana meillä on happi. Joo, kyllähän siinä vähän oli, eli voitaisiin siitä pikkusen nipsasta. Katsotaanpas, missä se alkoi. Tuossa. Eli ehkä jätetään ihan vähän siihen. Sitä voi sitten oman tarkkuuden ja halun mukaan trimmata tarkasti, niin kuin, että paljonko haluaa siihen väliä. Kuunnellaanpas nyt vaikka tuolta tuo edellisen loppu ja seuraavan alku. Totuuden. Mä asun sisätiloissa. No niin, ihan hyvä. Hyvä, ei jäänyt turhan paljon tyhjää hiljaisuutta sinne. Ja sitten tämähän jatkuu tässä vaikka miten pitkään. Niin voidaan sitten pompata tänne loppuun. Vaikka tuosta. On yhtä hyvin uudempiinkin virtauksiin modernimmassa kodissa. No tuossakin on, niin tuossa on aika vähän, eli tuota voi, jos haluaa, niin vaikka pikkusen ottaa taaksepäin. Kodissa. Kiva, kun katsoit videon. Ja sitten tässä kolmospätkässä on alussa aika paljon tämmöistä alkukatselua, mikä on ihan ok sinänsä. Otetaan se pois ja sitten katsotaan tuossa. Annilla olisi tuommoinen mukava ilme. Ja sitten vedetään taas tältä reunasta nips noin ja sitten katsotaanpa. Kodissa. Kiva, kun katsoit videon ja mä suosittelen sullekin happea ihan ehdottomasti. Moikka! Noin. Ja tässä Anni myös alkaa sitten sulkea sammuttaa videon tallennusta, joten ennen kuin katse kääntyy, niin pysäytetään tuohon ja sitten trimmataan tästä tämä loppu pois. Näin. Eli nyt meillä on tämä video tässä niin kuin näiden juontopätkien osalta tehty ja sitten aletaan laittaa niitä somistepätkiä tähän tämän mattovideon päälle. Ja sehän tapahtuu sillä lailla, että nyt vedetään ne täältä tähän aikajanalle, mutta ne vedetään niin kuin omalle raidalleen tähän päälle. Ja tässähän ei nyt näy mitään, mutta kannattaa olla vaan luottavainen ja vetää tähän näin. Sitten kun se laittaa tähän suunnilleen tähän yläpuolelle, niin kuin taikaiskusta siihen ilmestyy tämmöinen toinen raita, johon tämä somistepätkä nyt tuli. Ja sitten se jopa tarttu tuohon, siihen tuli äsken semmoinen pystykursori. Ja se video tarttu siihen alkuun, eli juuri tähän niin kuin näiden rajakohtaan. Eli nyt jos kurkataan tästä. Totuuden. Mä asun sisätiloissa ja
Eli nythän tässä on hienosti niin kuin näkyy tämä varsinainen somistevideo ja se toinen video on siellä alla. Ja tämä nyt niin kuin osasi sen skaalata nätisti jo tähän täyteen kokoon, mutta että tässä esikatseluikkunassa näkyy tämä video ja täällä on sitten tämmöiset pallukat täällä reunoissa, joista voi skaalata sitten sitä videota, että jos haluaa, no nyt me halutaan vaan peittää kaikki, joten se olisi ollut sinänsä sellaisenaan ihan hyvä, mutta että täällä pystyy sitä niin kuin sitten liikuttelemaan ja skaalaamaan. Ja vedetään se takaisin tuohon täyteen kokoon noin. Sitten otetaan tämä somistepätkä tähän kokonaisena ja sen jälkeen sen perään sitten tämä toinen, joka onkin tosi pitkä. Näin, napsautetaan se kiinni tuohon. Katsotaan miltä se näyttää sen alku. Se sopii tosi hyvin kaikkiin väreihin. Ja tässä Anni alkaa lukemaan kirjaa. Otetaan siitä vaikka pikkupätkä alusta pois, kun siinä on tämmöistä puhelimen räpläystä ensin. Jos vaikka otetaan tästä, vaikka tuosta kun Anni alkaa sitä kirjaa ottaa, niin samaan tapaan kuin tuossa äsken tehtiin, niin tätä somistepätkää voidaan trimmailla näin. Ja tämä nyt ei sitten napsahda kiinni siihen edelliseen, joten se pitää sitten vetää siihen itse, mutta sitten se tarttuu kiinni, kun se vetää riittävän lähelle tuota edellistä. Ja nyt koska tämä on näin pitkä, niin me ei haluta sitä, se menee yli tuolta koko juontohommasta ihan reippaasti, niin käydään täällä loppupäässä, vedetään sieltä samaan tapaan kuin tässä muutenkin on trimmailtu, niin otetaan tästä loppua pois. Ja tähän, jossa Anni on nyt tuossa kääntänyt sivua, niin laitetaan se siihen. Ja sitten otetaan tuo kolmas somistepätkä vielä tuohon loppuun. Näin. Ja siinä on sitten, otetaan se tästä alusta ihan tämmöisenään ja sitten vaan typistetään se tuohon nyt näiden niin kuin kakkos- ja kolmospätkän, juontopätkän niin kuin kohtaan, rajakohtaan. Eli pistetään se tuosta, katsotaanpas, jos vedetään sitä tästä, mitä tapahtuu. Noin, tähän ilmestyy tuommoinen pystykursori väliaikaisesti, kun se tulee siihen rajakohtaan ja se niin kuin tarttuu siihen kiinni. Ja sitten kun päästään hiiren, niin sitten se trimmautuu just siihen kohtaan tosi hienosti. Eli katsotaanpa nyt. Kodissa. Kiva. Ja näin, nyt sitten Annin juttu jatkuu siitä ja Annin kuva tuli siihen esiin. Eli näin saatiin nämä somistepätkät tähän nätisti. Ja sitten, no nyt meillä periaatteessa video on tässä valmis, mutta tehdään tähän vielä semmoinen yksi bonusjuttu. Eli laitetaan tämä, niin kuin tämä video niin, että se tulee niin kuin mustasta siihen videoon ja sitten siitä videon lopussa menee mustaksi. Tulee semmoinen hieno efekti. Eli tehdään tuosta otetaan niin kuin valitaan tämä ensimmäinen pätkä ja sitten mennään kohtaan animation ja täällä on 3 vaihtoehtoa in, out ja combo, eli tämmöiset niin kuin videopätkän alkuun tulevat efektit ja sitten videon pätkän loppuun tulevat efektit ja sitten komboefektit on jotain muuta, jotka ei välttämättä liity alkuun tai loppuun. Eli nyt otetaan tämä in ja täältä tämmöinen kuin fade in. Ja noin. Kun napsautetaan sitä, niin se tekee sen niin kuin itsestään siihen alkuun. Noin. Eli tosi näppärää. Ja sitten valitaan täältä tuo kolmospätkä. Sitten täältä out ja napsautetaan fade outtia, niin se tekee sinne sen noin hienosti. Ja tässä on sitten vielä mahdollisuus säätää tätä niin kuin tämän
tätä kestoaikaa, että jos haluaa, että se kestää vaikka 2 sekuntia, että se olisi ehdottomasti. Moikka. Näin, niin sitten se tekee siihen pitemmän. Laitetaan se vaikka siihen puoleen tällä kertaa. Näin. Nyt meillä on video valmiina, mutta tehdään siihen vielä yksi juttu ensin, ennen kuin tehdään siitä se lopullinen video. Eli nythän nämä somistepätkät on myös videoita, jotka on jossain kuvattu ja niihin on mitä todennäköisimmin tallentunut myös ääni. Eli se ei tietysti ole toivottavaa, että niiden juontopätkien taustalla kuuluu sitten jotakin satunnaisia lisääniä. Ja varsinkin jos ne somistepätkät on kuvattu jossakin vaikka ulkona, voi kuulua autojen ääniä ja muuta ylimääräistä, niin kannattaa ottaa niistä niin kuin ääni pois. Ja nyt tässä tietokoneversiossa, tässä CapCutissa on tosi kätevää, kun voi niin kuin koko raidalta ottaa äänen pois kerralla. Eli tämä mute track täällä raidalla. Eli tässä kummassakin raidassa on tämä sama. Ja testataanpas tällä tavalla, että otetaan itse asiassa juontopätkistä se pois, ääni pois. Se menee tuolla tavalla tuommoiseksi tummemmaksi, turkoosin siniseksi ja kuunnellaan tätä vähän. Niin tässä nyt tämä on aika hiljainen, mutta tuolta kuuluu kaikkea sivujen kääntelyä ja muuta liikkumisen ääntä. Joten otetaan vaan kaikki tuommoinen turha pois. Eli tehdään nyt näin, että palautetaan tämän juontoraidan ääni takaisin ja otetaan tästä tämä pois. Ja nyt nätisti ei enää kuulu sitten nämä somistepätkien äänet. Ja jos somistepätkiä on useammalla raidalla, koska niitähän voi siis olla enemmänkin vielä, näitä raitoja, niin ota vaan kaikista niistä raidoista se ääni sitten pois. Otetaan tähän väliin yksi ääneen liittyvä juttu. Eli joskus voi videota kuvatessa olla tullut jotenkin väärät asetukset tai joku ongelma, että se ääni ei olekaan tallentunut aivan kunnolla niin, että se kuuluisi tasaisesti molemmista niin kuin stereona ajatellen niin kuin vasemmalta ja oikealta. Eli jos kuuntelet vaikka kuulokkeilla, niin ääni kuuluukin pelkästään vasemmasta kuulokkeesta ja oikeasta ei kuulu mitään. Ja se on tietenkin aika kurja juttu ja sitä ei kannata missään nimessä jättää sillä tavalla sitä videota. Mutta onneksi ei hätä ole tämän näköinen, että tässä CapCutissakin on ominaisuus, jolla pystyy korjaamaan tämän jutun, että jos näin on käynyt. Ja mulla nyt ei ole tässä semmoista esimerkkivideota, mutta voin näyttää kuitenkin, että mistä se tehdään se asia. Eli nyt kun tässä on valittuna videopätkä ja tänne tulee tämän videon kaikenlaiset säädöt ja asetukset esiin, niin täältä valitaan tämmöinen audiovälilehti ja tässä on muitakin ihan hyviä toimintoja, eli äänen voimakkuutta voi säätää, että jos joku pätkä on vähän turhan kovaa, vaikka verrattuna muihin, niin voi laittaa sitten tästä vähän niin kuin volumea enemmän tai vähemmän. Ja fade in ja out on sitten semmoisia, että saa alkuun tai loppuun niin kuin ääneen semmoisen niin kuin sulavan vaimennuksen. Että jos se jotenkin alkaa vaikka aika meluisasti tai töksähtäen joku taustaääni siellä tai jotain, niin voi laittaa siitä sitten pikkusen semmoista kivaa fadea siihen. Ja sitten se, mistä nyt alun perin puhuin, oli tämä, eli Fill Channel. Valitaan se, ja tässä on ensin none, eli ei mitään tehdä. Ja sitten täältä avautuu 2 vaihtoehtoa, eli Fill Right with Left, eli täytä oikea kanava vasemman kanavan äänellä, ja toisinpäin Fill Left with Right, eli täytä vasen kanava oikean äänikanavan äänellä. Eli sitten riippuen siitä, että kumpi niistä stereokanavista on hiljainen, niin
sitten niin kun valitset sitä vastaavan vaihtoehdon tästä. Ja jos et ihan hahmota sitä asiaa ja se tuntuu, että et tiedä, niin kokeile ja sitten vaan peruuta se, jos ei se vaikuttanut mitään. Eli tämä on ihan simppeli juttu ja tosiaankin suosittelen, että laita ääni kuulumaan molemmista kanavista. Nyt hieno homma, video on valmis ja nyt sitten voidaan tehdä siitä se lopullinen video, joka voidaan sitten julkaista. Ja kuten sanoin alussa, niin se tapahtuu täältä exportista tai sitten täältä menusta File ja Export. Ja painetaanpas nyt vaikka tästä. Näin. Tähän tulee nyt sitten tämmöinen export-ikkuna, jossa näkyy tämän, niin kuin nämä julkaisuasetukset, että minkälaisen video tehdään. Ja onneksi nämä niin kuin suurimmaksi osaksi kelpaa nämä oletusasetukset, niin niitä ei tarvitse niin kuin miettiä eikä ymmärtää välttämättä kovin syvällisesti, ainakaan niin kuin alkuvaiheessa. Ja ehkä tähän nyt voi tosiaan laittaa vaikka nimen, että voi laittaa vaikka happi sisustuksessa. Näin. Sitten tässä on Export to, on paikka, johon tallennetaan, eli hakemisto. Sen voit tästä asettaa ja vaihtaa. Ja tässä tosiaan nämä videoasetukset, niin tuo 1080p on niin kuin resoluutio, eli minkä verran pikseleitä on vaaka- ja pystysuunnassa, eli tämä 1080p on sama käytännössä kuin Full HD, niin kuin, eli se on oikein hyvä. Ja täällä on muutama muukin vaihtoehto, 720pkin on vielä ihan kohtuullinen ja isompaakin tarkkuutta saa. 480 on yleensä jo alkaa jo olla pikkusen huonomman puoleinen, mutta voi jossain tapauksessa toimia vaikka puhelimella. Ja huonoilla nettiyhteyksillä voi olla kätevä. Mutta yleensä siitä ei tarvitse itse huolehtia, että nämä videopalvelut, mihin ladataan, niin huolehtii sitten siitä, että on nämä eri resoluutiot tarjolla ihmisille. Eli itse vaan tekee semmoisen hyvälaatuisen yhden version. Ja nämä muut jutut voi jättää niin kuin oletusasetuksiin. Ja sitten tässä vielä näkyy kivasti, että kuinka kauan duration, että kauanko kestää tämän videon tekeminen, eli reilut puoli minuuttia. Sitten size on, että minkä kokoinen tiedosto siitä tulee. 38 megatavua on arvio, eli aika pieni. Ja sitten tähän voisi laittaa kansikuvan, tämä on tämä CapCutin tämmöinen oma juttu, mutta ei nyt laiteta siihen mitään. Sitten vaan painetaan export. Ja oho, no täällä onkin tämän niminen, haluatko tallentaa sen päälle? No en halua, laitetaan vaikka tuohon happisisustuksessa 2. Ja sitten yritetään uudelleen, noin. Ja nyt se sen sitten teki. Ja tässä sitten vielä voisi jakaa sen TikTokiin tai YouTubeen vaan suoraan, jos haluaa, mutta ei tehdä sitä. Eli se on nyt sitten tallentunut tietokoneelle ja se löytyy täältä löytyy sitten Open Folder, josta voi sitten katsoa sen, että se on se paikka, johon se tallentui, niin sinne pääsee suoraan. Ja sitten kun olet joko tämän avannut tai muuten vaan haluat poistua tästä ikkunasta, niin sitten täältä cancel, niin sitten palataan takaisin tähän editoriin ja video on nyt valmis. Ja sitten täältä voi palata, jos haluat palata sinne alkuruutuun, niin sitten täältä valikosta menusta back to home page, niin se pulpahtaa takaisin tänne alkuun ja sitten se uusi äsken tehty videoprojekti näkyy myös sitten tässä projekteissa. Eli aika näppärästi onnistui tämmöinen ihan kiva pieni video tehdä tällä ohjelmalla. Yes, siinä se. Ja niin kuin alussa lupasin, mä kokosin sulle maksuttoman ohjepaketin, jolla sä helpotat ja nopeutat sitä videoeditoinnin vaivaa, jotta sä saat videoita oikeasti valmiiksi aikaan ja saat huippulaatuista materiaalia sulle käyttöön. Saat tämän maksuttoman mun yllärin sulle klikkaamalla tästä videon ohesta. Yes, moikka!